hauskaa maanantaita. Tässä viikon ensimmäinen 7 News. Aiheena me tänään. Antti Reini puhuu parisuhteestaan. Lola Vallinkoskelta täystyrmäys viikonlopun Miss Universum mittelöille. Lisäksi lähetyksessä tanssitähden yllätysraskaus. Dancing on Ice-ohjelman kuvauksessa koettiin lauantaina läheltä piti tilanne, kun studion lavasteet olivat kaatua laulaja Arttu Viskarin niskaan. Niin kuin Arttu on tajunnut itsekin sen, että hän oikeasti osaa luistella, niin sitä enemmän sulla on ollut semmoista drivea siihen tekemiseen. Ja sitten se, että sä niin nautit. Nautit siitä. Varo, Arttu, toi kaatuu sun päälle. Seiskan bilekissat suuntasivat viikonloppuna Levin talvikauden avajaisiin. Kissojen haaviin tarttui ainakin näyttelijä Antti Reini, joka avautui parisuhteensa tilanteesta. En ole naimisissa vielä. Naimisissa. Ei, en ole mennyt Anukas naimisiin vielä. Okei. Kihloissa? Ihan normisti asutte yhdessä? Ihan normiseudustella. Ei asuta yhdessäkään vielä. Okei. Kaikki on hyvin sillä rintamalla, niin kuin pitääkin. Niin. No, mutta onhan se kiva oikeasti silleen, että jos menee illalla vaikka katsoa telkkari, niin että siinä on joku. Niin, on se varmaan niinkin. Mutta eihän se estä sitä, että tarvitsetko sitä asua yhdessä. Voin sitä aina mennä sitten toisen kämpään. Niin, mutta on helpompaa. No joo, mitä se nyt kenellekin on helpompaa. Uusi Miss Universum valittiin Moskovassa viikonloppuna. Vuonna 1996 Miss Universumissa kolmanneksi sijoittunut Lola Vallinkoski ei säästänyt sanojaan Suomen huonoon menestykseen liittyen. Lolan mukaan huonon menestyksen suurena tekijänä toimii Suomen missiorganisaatio. Lolan mukaan Miss Suomelta vaaditaan asioita, joita kansainvälisten missien kanssa työskentelevät ihmiset eivät edes halua opettaa. Ex-missin mukaan suomalaisia missejä kouluttaa henkilöitä, joilla ei ole omia kokemuksia kilpailun menestyksestä eikä oikeanlaisia näkemyksiä asioista. Tanssii tähteen kanssa finalisti Manuela Bosco odottaa esikoistaan. Onneksi olkoon oikein. Miten sulla on mennyt tanssit? Kyllä sä oot varmaan nähnyt. Onko siitä ollut niin väsyttänyt enemmän tai onko voinut hyvin? No joo, mä oon voinut nyt viimeiset pari kuukautta hyvin. Että alku mua vähän oli huonovointisempaa ja toki se vaikuttaa ja just väsymykseen. Mun pitää vähän levätä ja syödä säännöllisesti, mutta kyllä mun mielestä on mennyt tosi niin kuin silleen, tosi hyvin ja mä luulen, että se on auttanut mua tää liikkuminen ja rytmi ja kaikki se, että mä oon saanut ajatukset, niin se on ollut niin kuin mulle ja bebelle niin hyvä juttu, tosi hyvä juttu. Suomen huippumallihaussakilpailun vuonna 2009 voittanut Nanna Grunfeld on Espoon käräjäoikeudessa syytettynä huumausainerikoksesta. Tapauksen käsittelypäivämäärää ei ole vielä lyöty lukkoon. Seiska tavoitti Nannan, joka ei halunnut kommentoida tapausta. Mä en oikeastaan tiedä, mistä sä puhut. Et mulla on nyt ihan vähän vaikea puhua. Moido! Tässä olivat aiheemme tällä kertaa, mutta lisää viihdeuutisia löydät osoitteesta seiska.fi. Uudet juorut jälleen huomenna. Siihen asti morjesta!